Hyvät asiakkaat ja matkustajat, tervetuloa osallistuvat nuoret 2013 ry:n nuorten kesäaleen. Seuraavan hetken ajan tarjoilemme nuorta tuskaa halvalla. Ja ei hätää, tätä on varastossa paljon ja riittää varmasti kaikille. Nyt kesän ensimmäiset överit, kun Jukka, Markku, Essi ja Noora kuolevat huumeiden yliannostukseen. Tänäkin kesänä tarjolla ennätys suuri erä nuoria työttömiä. Tukkumyyjän ystävän myynti. Nähtävillä on, kun Mirjalla ei ole ketään. Nyt jopa 365 päivää ilman ihmiskontaktia. Kesän huippualet teille tarjoaa Suomen nykyyhteiskunta.